Kukaan ei ole kutsunut meitä vierailemaan seurakunnassa, ja kukaan ei ole kutsuttu olemaan Jumalan perhetalouden musta lammas, tai outo eno, tai hulluser. Kukaan meistä ei ole kutsuttu olemaan sellainen vieraileva konsultti, tai olemaan suhtautumaan seurakuntaan paikkana, jossa minä pääsen toteutumaan, vaan tulemaan osaksi hänen perhettä, hänen ruumista, ei sitä varten, mitä me siitä saamme, vaan mitä me voimme antaa. Ja kasvamaan kohti isyyttä, äitiyttä. Ei tarvitse, että meidän tarvitse olla selviä, vaan kasvamaan sitä kohti. Ottamalla vastuuta, palvelemalla ihmisiä, rakastamalla Jumalaa ja kysymällä häneltä, että miten mä voin olla täällä avuksi, miten mä voin palvella hyvin, miten mä voin rakastaa hyvin.